mikä lastensuojelun keskusliitto on. Me huolehditaan siitä, että lapsen oikeudet toteutuu Suomessa ja lapsen asiat olisi etusijalla. Mitä se tekee? Huolehditaan siitä, että lapsen asiat olisi kiinnostuksen kohteena meidän poliitikoilla ja meidän päättäjillä. Ja sitten me huolehditaan myös siitä, että meidän asiantuntijat saa riittävästi tietoa lapsiin ja lapsen oikeuksiin liittyen. Tuotetaan tietoa siitä, että miten lapset ja perheet voi Suomessa ja mitä asioita pitäisi ehkä muuttaa tai kehittää, tehdä paremmin, että lapsilla ja perheillä olisi entistä paremmat oltavat Suomessa. Suojeletteko te lapsia? No kyllä me suojellaan lapsia, vaikka me ei ihan suoraan tehdä töitä lasten kanssa, mutta me tehdään vähän niin kuin välillisesti sitä lasten suojelemista, että huolehditaan siitä, että kaikilla on tieto lapsen oikeuksista ja siitä, että lapsilla on oikeus suojeluun. Miksi lapsia pitää suojella? Lapsia pitää suojella, koska lapset on arvokkainta, mitä meillä on Suomessa. Lastensuojelun keskusliitto on, on sellainen, että se tekee töitä lasten eteen aika paljon. Sen takia, että lapsilla olisi hyvä olla, niin niille ei muuta olisi mitään huoltoa tai mitään. Niin kuin. Että ne tekee paljon töitä lapsien eteen, ne Lastensuojelun keskusliitto.